Meidän toivoa. Olkoon menneeksi. Toivomme sinulle samanlaisen rubiinin. Saamanne pitää. Se on sinulle. Kiitos, kiitos. Thank you.
ehdit, jos nouset nyt. Minne he mahtavat mennä? Varmaan jollekin saarelle, josta kenelläkään ei ole pienintäkään aavistusta. He ovat todella erikoisia. Eivät sen erikoisempia kuin mekään heidän silmissään. Sanotaan, että asiantuntijat ovat ikäviä. Selkää, kun lähdet lentoon. Pois alta, varokaa, minä tulen! Thank you.
Mummeli. Vai tätä? Mitä muumipeikko tuolla puuhailee? Etsiiköhän taas näkinkenkiä? Ei ehkä näkinkenkiä, mutta kyllähän jotain etsii kuitenkin. Jotain tärkeää hän on hukannut.